Jussi näyttää tarvitsevan uutta iloa puutarhansa hoitoon. Gardenalla on eniten ideoita. Viimeistelyyn, leikkaamiseen, kasteluun ja kaikenlaiseen puutarhatyöhön. Lähde sinäkin Gardena-kauppiaasi luo. Gardena-puutarhassa viihtyy koko perhe. Hei, nyt on blazerin aika. Ja vaatehuoneelta kevät blazereitä 299. Ja nämä tyylikkäät blazerit ovat arvostettua vaatehuoneen laatua. Kaiken mitä tarvitset puutarhasi hoitoon, saat Gardena kauppialtasi. Yhdysvaltalainen ohjaaja David Mamet on nyt liittänyt mainetta etenkin huippudraamoillaan. Maanantaina 26. huhtikuuta esittää MTV3 Mametin esikoistyön vuonna 1987 valmistuneen elokuvan Pelin henki. Pelin henki on kertomus psykiatrista, joka potilastaan auttaakseen tekee ristiretken uhkapelin ja petoksen maailmaan. Maailmaan, josta ulospääsy on monelle mahdoton. In the house of games, there's no one you can trust. Who brought the damn cop? Not even yourself.